Tässä oli mun taidon näytte. Päri Valli, mikä sun näytte? Se mikä painajain. Oh. Arska, kuuliks sä? Pulju haastaa sut kikkahaasteeseen. Ei se ollut kaunis. Ei auta. On mulla kikkoja. Jaha, kikkavideo laitetaan pennuille. Jauhot suun. Ei hemmetti. Ei tästä tuu mitään. Tausta lämmittely. Nyt se pysyy. Nyt se on liimalla. Se on liimalla lavassa nyt. Ei se vaan. Eikö me siirretä pakkien hommia? Onne uuden yrityksen. Toi on mun homma. Tääkin on taito. Tää on sitä mun homma. Hyvä yritys. Pakilla on erittäin tärkeä. Jälkäinen maila. Se pysähtyy siihen. Siellä sinne makaa. Tää mies kummo. Siinä isosta olisi. Ja nyt tehdään sitä pakin oikeeta duunia. Se mitä se on päivästä toiseen. Millä kivitalot ja mökit rakennetaan. Kiekko tulee päätyy. Sit mennään. Tosta noin. Ja se on flexistä pihalla. Tästä meille maksetaan. Se on tosta noin. Ja se on pihalla. Noin. Pakin paras kaveri, niin se on nää kourut, mitkä täällä on. Se on oikeastaan se puolet palkkarahaa on se. Kiekko päätyy. Feikki! Ja siinä lähtee. Ja se hyökkäyhoidosta pihalle. Se on hyökkää vika. Mä oon tehnyt työn. Voi isommankin feikin vähän siihen ottaa. Kiekko päätyy. Muka rystylle. Ei. Ja kämmen. Ja se on pihalla. Ja vaihto. Hommat on tehty sille. Eihän me pelkästään purukseränneksi, niin kyllä se jotain kikkoa itselläkin. Vahvasti vuodesta 96 lätty, joka yleensä käy katossa ja tippuu jäähän suoraan lapaan. Pysy ottaa tuulen huomioon paremmin nyt, niin onnistu heti. Ota vielä yksi ja se tulee kuin tarjottimelle. Taita nuorten muotia, tanssia viivassa. Ei. Ei näin, hidastaa peliä, ei näin. Kevät 2004, 94 hyökkäyspalautus. Täys Raksila, Tepsien vasta neljäs finaali. Tää on taituruutta paineen alla. Se viivaa Valliinille, Valli katselee, ottaa tyhjät pois ja nousee kaarelle. Oi! Kusara vastaa. Ja se on siellä, se on maali. No niin. Tässä oli mun vastaus pulju haasteeseen. Nyt haluaisin... Tuo harjalla on vähän ongelmaa, otos hetkinen. No niin, äsken jäi vähän kesken, mutta halutaan haastaa mies, joka oli pitkään loukkaantuneena ja on todellinen taistelijasielu ja varasti myös kikkoa löytyy, niin halutaan ne nähdä. Eli Erik Perrin, I'm challenging you. Mennä kattoo vielä, mihin toi osuuteen mun kiekko. Mä veikkaan, että se on varmaan tääkin. Loppuu ne surinat siihen. Tää kärpäinen ei häiritte enää ketään. Ei tässä tuu mitään. Tausta lämmittely. Nyt se pysyy. Nyt se on liimalla. Se on liimalla lavassa nyt. Ei se vaan. Eikö me siirretä pakkien hommia? Onne uuden yrityksen. Toi on mun homma. Tääkin on taito. Tää on sitä mun homma. Hyvä yritys. Pakilla on erittäin tärkeä. Jälkäinen maila. Se pysähtyy siihen. Siellä sinne makaa.
Tässä oli mun taidon näyttö. Kari Valli, mikä on sun näyttö? Se mikä painajainen. Oh. Arska, kuuliksä? Pulju haastaa sut kikkahaasteeseen. Ei se ollut kaunis. Ei auta. On mulla kikkoja. Jaha, kikka video laitetaan pennulle. Jauhot suun. Ei hemmetti. Tää mies kummo. Tää isosta olis. Ja nyt tehdään sitä pakin oikeeta duunia. Se mitä se on päivästä toiseen. Millä kivitalo ja mökit rakennetaan. Kiekko tulee päätyy. Sit mennään. Tosta noin. Ja se on Flexistä pihalla. Tästä meille maksetaan. Se on tosta noin. Ja se on pihalla. Noin. Pakin paras kaveri, niin se on nää kourut, mitkä täällä on. Se on se puolet palkkarahaa on se. Kiekko päätyy. Feikki. Ja siinä lähtee. Ja se hyökkää hoidasta pihalle. Se on hyökkää vika. Mä oon tehnyt työn. Voi isommankin feikin vähän siihen ottaa. Kiekko päätyy. Muka rystylle. Ei. Ja kämmen. Ja se on pihalla ja vaihto. Hommat on tehty sille. Eihän me pelkästä puruksen ränneksi, niin kyllä se jotain kikkoa itselläkin. Vahvasti vuodesta 96 lätty, joka yleensä käy katossa ja tippuu jäähän suoraan lapaan. Pysy ottaa tuulen huomioon paremmin nyt, niin onnistuu heti. Ota vielä yksi ja se tulee kuin tarjottimelle. Taita nuorten muotia, tanssia viivassa. Ei, ei näin, hidastaa peliä, ei näin. Kevät 2004, 94 hyökkäyspalautus. Täys Raksila, Tepsien vasta neljäs finaali. Tää on taiturutta paineen alla. Se viivaa Valliinille, Valli katselee, ottaa tyhjät pois ja nousee kaarelle. Oi, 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 oi. Kisara vastaa. Ja se on siellä, se on maali. No niin, tässä oli mun vastaus Pulju haasteeseen. Nyt haluaisin...